Tervetuloa tämän päivän tunnille. Katsotaan kevätsanoja. Eli ensimmäisenä näkyy vuoden aikoja. On talvi, kevät, kesä ja syksy. Sitten milloin? Tulee LLA tai LLÄ pääte, eli talvi, talvella. Tekisikö joku lauseen, että mitä voisi tehdä talvella? Voin luistelemisesta. Joo. Sillä, että siellä lopussa olisi talvella, tai talvella minä. Luistelen. Joo. Sitten keväällä. Mitä sinä teet keväällä? Valeria? Minä pyöräilen. Joo. Entä kesällä? Kesällä minä otan aurinkoa. Joo. Ulkona. Ja syksyllä. Joo, voidaan lisätä joka päivä. Saisiko Kalina tai Lilia? Joo, päivä, päivä. Kysymys. Mitä sinä teet syksyllä? Syksyllä minä ikäinen. Mitä teet? Anteeksi. Minä puhun vähän. Ei haittaa. Poiman marjoja. Suuren. Joo. Suuren, kyllä. Suuren. Koska kesä on loppu, talvella tulee. Joo. Tosi hyvin selitetty. Ja Kalina, sinä taisit sanoa, että syksyllä minä poimin marjoja. Joo. Joo. Se on hyvin. Sitten kuukaudet. No mitäs tammikuussa? Mitä tammikuussa tehdään? Yleensä tammikuussa mä olin kotona, koska se on tosi kylmä ulkona. Ulkona. Joo. Entäs helmikuussa? Esimerkiksi minä juhlaan helmikuussa minun syntymäpäiväni, koska olen syntynyt kuukaudessa helmikuuta. Joo. Käyn hiihtämässä.
Joo, tosi hyviä esimerkkejä. Entäs maaliskuussa? Minä harrastan urheilua maaliskuussa ennen kesää. Joo. Ja huhtikuussa. Minä sivasin pihalla. Olet vai siivoat? Olet pihalla. Sivasin pihalla. Joo. Sivoan pihalla. Kevät siivoon. Yeah? Joo, kevät siivoon. Tai koska sinä teet huhtikuussa? Mikä sinun nimeni on opettaja? Elia. Minun nimeni on Elia. Elia. Hauska tutustua. Kyllä. Entä sitten toukokuussa? Toukokuussa on vapaa. Joo. Kyllä. Onko loma? Juhli vapua. Vapua. Joo. Mene puiston ja kaupatoriin. Joo. En kirjoita lisää, että saamme kesä ja heinäkuukin mahtumaan. Eli mitäs kesäkuussa? Mennään pyöreillen. Joo. Ja heinäkuussa? Minä menen uimaan järvellä. Joo. Elokuussa. Mä syön paljon vihanneksia ja hedelmiä pihalta. Entä syyskuussa? Mä harvoin pihalla. Minun koulu aloita. Joo, koulu alkaa syyskuussa. Ja sitten lokakuussa.
Ostan talvivaatteita. Joo, kyllä. Marraskuussa. Mä lämmittän saunoa joka päivä. Aiomme vai alamme? Lämmittää saunoa. Lämmitämme saunoa joka päivä. Mm-hmm. Joka päivä, vau. Wow. Joo. Minulla ei edes ole saunaa. Entä sitten joulukuussa? Joulukuussa me juhlimme juhlaa. Ostamme paljon lahjat. Sukulaisille ja ystäväsille. Joo. Mennään matkustan ehkä ulkomaailmalle. Joo. Siinä oli hyviä lauseita. Joo. Sitten milloin? No, tulisiko joku lause, mihinkä vastaa sopii tai ei sovi? Esim. Tapata. Voinko sinä tulee ensi maanantaina? Sopiiko joo sulle? Joo. Vaikka minun luokseni. Joo, se toimii tosi hyvin. Entäs käykö sulle? Voitko sinä matkustaa Saksaan huhtikuuta esimerkiksi? Joo, huhtikuussa. Kyllä. Anteeksi. Ei se haittaa. Ei haittaa ollenkaan. Sitten tavataanko ensi viikolla ja milloin voidaan tavata? Joo. No sit kevätsanoja. Onkohan se seuraavakin dia sama? Joo. Eli mitä kevätsanoja tiedät? Aurinko. Aurinko. Kukkat voi kukkaa. Pehkonen. Tulpaani ja leskenlehti. Joo, siinä on tosi paljon jo kukkia. Kirsikan kukka Helsingissä. Onkohan se yhdyssana kirsikan? Pinki kukkia. Joo, mutta en muista sen nimi. Ei se haittaa. Mikä tämä on? En tiedä. Tämä. Hyönteinen. Joo, hyönteinen. Mutta mitä nimi on? En tiedä. Leppäkerttu. Joo. Ladybird. Joo.
Tuleeko muita kevätsanoja mieleen? Kimalainen. Missä se kimalainen? No. Missä taulu? Tässä ei ole ihan kimalainen, mutta lähellä. Aha, joo. Kiitos. Se olisi ehkä ampiainen. Aha. Metsä. Järvi. Tarinametsä. Kuppikahja. Ikkunassa. Marjoja. Marja. Missä marjoja? Marja. En katso. Krokkis. Ei, kello, lumikello. Entäs tämä? Mehiläinen, kuka se? Mehiläinen, kyllä. Mikä on tämä? Nämä valkoiset. En tiedä. Se on passiainen kukka. Pajunkissa. Kaunis sana. No mitä sanot, kun on ensimmäinen? Anteeksi, mikä pajunkissa on englanniksi? Mikäköhän se on englanniksi? Katsotaan. Minä en muista. Koska en ole koskaan nähnyt se. Joo. Catkin or pussy willow. Catkin on vissiin. Missä se on? Millainen puu? Paju, eli niinku willow. Mielestäni semmoiset pienet oksat. Joo. Okay. Onko se Suomessa? Joo, Suomessa on. Kun on pääsiäinen, niin näillä virvotaan. Pääsiäinen. Oh. Okay. Around Easter time. Joo. Okay. Englantiaksi. Katkin, pussy willow. Joo. No mitä sanot, kun on ensimmäinen aurinkoinen kevätpäivä? Mitä sanot vaikka lapsellesi tai kaverille tai kumppanille? Ehkä kevät tuli. Lopuksi kevät tuli. Lopulta kevät tuli. Lopulta. Joo, kyllä. Iloista vapua on ensimmäinen aurinkoinen kevätpäivä. Joo, jos vappuna on aurinkoista. Voi sanoa iloista vappua. Mennään puistoon vai metsään?
tai metsään. Joo. Kyllä. Päivät pitenevät. Linnut alkaa laulaa. Elämä on ihanaa keväällä. Kyllä. Kauniisti sanottu. Kyllä vain. Entäs mitä sanot, kun näet ensimmäisen lesken lehden? Tervetuloa. Lesken lehden ovat silmät kevää. en ymmärrä. Joo. Mitä sano? Se on kaunis kukka, se on keltainen kukka, se iha. Joo, no todellakin noin voi sanoa, se on ihana, se on kaunis. Kyllä vain. Se on pieni aurinko. Joo, pieni aurinko. Pieni aurinko. Talven sitten, talven jälkeen se ihana katsoo. Pieni aurinko. Kyllä. No äitien päivä. Se on Suomessa iso juhla ja toukokuussa toinen sunnuntai. Eli toukokuun tokan viikon sunnuntai joka vuosi. Tänä vuonna se on 14.5. Ja haluat onnitella äitiä suomeksi. Mitä sanot? Äiti, hyvää äitienpäivää. Ehkä. Joo, kyllä. Rakastan sinua, äiti. Joo. Kiitos, äiti. Kiitos, äiti. Avastasi ja sinä olet lähellä aina. Joo. Kauniisti sanottu, kyllä. Ja. No otat kuvia sini- ja valkovuokoista ja kieloista. Haluat näyttää kuvia ystävälle. Mitä sanot? Ehkä katsoo nämä kukat ovat erittäin hyvältä. Vai kaunis. Nämä ovat erittäin hyvältä. Joo. Tuleeko muille jotain mieleen? Se oli hyvin sanottu. Pidätkö nämä kuvia? Pidätkö? Kuvista? Pidätkö?
Joo. Joo, kyllä. Lopuksi voi kysyä, pidätkö näistä kuvista? Aivan oikein. No, mitä sanot, kun ikkunat näyttävät likaisilta, kun aurinko paistaa? Meidän täytyy siivoa asunnossa. No. Joo. Voinko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Joo. No mitä ikkunoille pitää tehdä? Pestä ikkunoita. Joo. Kyllä. No, sinulla ei ole kevätkenkiä. Mitä sanot? Minun pitää ostaa kevätkenkiä. Joo. Mennään kaupaan. Menen vai mennään? Jos kaverin kanssa. Joo. Mennään kaupaan ostamaan kevätkengät. Joo. Sinun pitäisi löytää sinun kevätkengät kellarista. Ehkä minun. Minun pitäisi löytää. Joo, minun pitäisi. Joo. No, haluat opetella ajamaan polkupyörällä. Voitko opiskella polkupyörällä? Minä voitko opettaa? Joo. Ensin minä täytyy ostaa polkupyörää. Kyllä. Ei voi opetella polkupyöräilemään, jos ei ole polkupyörää. Se on totta. No, ostat uudet aurinkolasit. Koska aurinko paistaa silmiin liian kirkkaasti. Mitä sanot? Kerrot vaikka poikaystävälle tai aviomiehelle tai lapsille, kumppanille. Äidille, jollekin. Minä haluaisin ostaa aurinkolasit. Joo. No entä sitten, kun sinulla on jo ne? Mitä sinä sanot? Mitä? Voinko sanoa uudestaan? Mm.
kun olet ostanut aurinkolasit ja esittelet ne, näytät vaikka kaverille, niin mitä sanot? Katso, minä ostin uudet aurinkolasit. Pidätkö sitä sinulle? Onko minä kaunis nyt aurinkolasit kanssa? Joo, olen Bond, James Bond nyt. James Bond? Joo, kyllä. Vai, spion. Se on terveellisen silmälasit kanssa. Joo. Koska auringon ultravioletti vaaroista. Joo, kyllä. Sopiiko minulle? Joo. Sopivatko ne minulle? Sopiva. Kyllä. Oh. No, sitten olisi dialogi. Voisiko joku lukea aina sinä ja joku ystävä? Ääneen muille. Valeria, lue. Hyvää huomenta. Joo. No Lilia, voitko sinä vastata? Okei, okay. Huomenta. Millainen ilma tänään on? Huono, sataa ja tuulee. Tustinsa aina sataa. Onko siellä kylmä? On kylmä, tulee melko paljon. Kuinka monta astetta siellä on? En tiedä. Ehkä noin 8 astetta. Joo. No millainen dialogi me saatais? Minä? Repeat, please. Tehdään itse dialogi. Wow. Joo. Eli mitä minä voisin sanoa? Valeria, hyvää. Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Entä sinulle? Hyvän, kiitos. Millainen ilma tänä on, Gospodi, sinun kaupungissa? Minä asun Pietarissa ja tänään on tosi kaunis ilma. Aurinko paistaa. Ja ulkona on plus 10 astetta. Lämpötila. Joo. Joo. Se oli hyvä dialogi. Kiitos paljon. En meinannut kerätä kirjoittaa. Kyllä. Kiitos. Sitten. Vaihtoehtoja. Voit kertoa, oletko tai et ole kevätihminen, tai miten kevät kotimaassasi on erilainen kuin Suomessa, tai miten kevättä juhlitaan Suomessa ja kotimaassa. Ja ei tarvitse 1 tai 2 minuuttia, voit sanoa vaikka lauseen. Voisiko joku kertoa, oletko kevätihminen? Minusta minä en ole kevätihminen. Minä olen kesäihminen. Joo. Joo. No, miten kevät on erilainen kotimaassasi kuin Suomessa?
asun Petroskoissa. Meillä on saman kevät. Minun. Mm-hmm. Joo. Minä luulen, ja Petroskoissa. Mm-hmm. Karelia. Joo. Karjalassa. Karjalalla? Karjalassa. Joo, Karjalassa. Kyllä. No olisiko jonkun kotimaassa erilainen? Sama juttu on Pietarissa. Ipara, missä sinä asut? Ipara. No vasta. Okay. Ei vasta. No Kalina, miten kevättä juhlitaan sinun kotimaassasi? En muista, koska minä nyt asun Suomessa. Aivan. No entä Valeria? Valeria, miten kotimaassasi juhlitaan? En tiedä. Ensimmäinen toukokuussa oli. Ensimmäinen toukokuussa, joo. Ja. Huomenna on juhla Venäjällä, koska minä asun Petroskoissa ennen. Joo. Ja, eli 9.5. Millainen juhla? No iloinen. Voiko sanoa? Ei, surullinen. Voiton päivä. Ei. Joo. Voi sanoa voiton. Mm-hmm. Okei. Okay. No mitä mieltä olet? Onko kevät paras vuoden aika Suomessa? Ei. Kevät on kylmä. Joo. Mutta ei tosi kylmä. Vähän lämmintä. Joo. No, keväällä pitää tehdä kevät siivous. Keväällä pitää tehdä kevät siivous. Ihminen voi hoitaa ympäristöä. Joo. No, mitä mieltä olet? Onko kevät aurinko vaarallinen? Joo, minä sanoin. Niin sanoit. Kevät aurinko on vaarallinen. Vaarallinen. Talven jälkeen iho on ja se on vaarallinen.
iho varten, ihon varten. Kasvosi. Suoja kasvosi pitää. Ja? Mitä vaarallinen tarkoitat täällä? Vihainen. Aurinko on vihainen. Dangerous? Joo. Miksi tämä sana? Vaarallinen, koska se vahingoittaa. Joo. Vihainen. So, affects your skin in a bad way. Siksi vaarallinen. Entä? UV-säteillä. Ultraviolet säteillä. Vaarallinen. Kyllä, se on vaarallista. Entä okay. Joka kevät täytyy ostaa uudet vaatteet? Ei tarvi ehkä. Haluta. Ei välttämättä tarvitse, mutta voi haluta. Kyllä. Haluan joka päivä ostaa uudet vaatteita. Kyllä. Entä kaikkien pitää tehdä pihatöitä keväällä? Joo, miksei? Voimme tehdä piha kaunis ja puhdas, roskat mene pois. Joo, kyllä. Entä piristääkö kevät mieltä? Piristää? Mitä tarvitsee? Make you happier? Yeah. Koska kesä on lähellä. Kyllä. Ja siellä on aurinko talven jälkeen. Kyllä. Kevät piristää. Joo. Ei kerittää tuota viimeistä, niin kiitos kaikille. Kiitos. Todella paljon. Kiitos, opettaja. Kiitos. Joo. Nähdään. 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 Moikka. Moikka.